Tadaa! Hyvää iltaa. Me lähdetään taalasmaiden kanssa Teneriffalle. Mitä helvetti? Homo. Mitä? Helvetti. No niin. Makuuhuoneeseen. Petihommat pelittää. Mitä? Kas niin. Ulla. Kari. Krista. Elina. Hienolta näyttää. Seppo. Kyllä sä oot melko Homo. No niin. Ismo, lopeta! Mitä helkkaria? Siitä sait. Paketti hiivaa. Ei kiitos. Sokeria 6 kiloa. Niin. Kas niin. Mitä helvetti? Karvanen taska. Ai minä vai? Haluut sä turpaas? Ja vielä pesäpallo mailalla. Ei kiitos. Ai helveti! Oho, kello onkin jo noin paljon. Mä lähden tästä töihin. Heippa!